Peace. Sata. Huomio. Nyppy heti vasen K alas. Sata. Oikee eri. 400. Oikee täyslyhyt ja nyppy 200. Vasen eri lyhyt. Jatkuu oikee täys. 100. Huomio. Oikee K yli. 5. Vasen helppo plus pitkä alas. 150. Oikee loiva. Nyppy 100. Vasen helppo pitkä. 100. Vasen helppo lyhyt yli. 100. Nyppy 4. Vasen helppo. Jatkuu vasen K. 200. No niin, oli tää ihan ihme. Vasen. 100. Nyppy heti oikee K. 5. Vasen eri. 200. Oikee vasen 100. Huomio vasen K. Älä. 100. Nyppy jatkuu vasen helppo. 100. Nyppy vasen laita 5. Oikee eri piru, mikä aukee. 100. Oikee helppo plus. 100. Oikee täyslyhyt 100. Oikee täyslyhyt 100. Vasen loiva pitkä 5. Huomio nyppy oikee vasen oikee laita. 100. Oikee loiva lyhyt 6. Oikee eri 7. Vasen K assulle. 200. Oikee taka assulle. 5. Vasen helppo pitkä, 150. Perkele! Oikee loiva pitkä, 200. Vasen loiva lyhyt, 100. Vasen helppo lyhyt, 7. Oikee helppo hämää, 100. Vasen taka soralle. Heti oikee K. 100. Oikee täys 8. Vasen helppo plus lyhyt yli 100. Oikee täys yli pidä jatkuu vasen täys 150. Oikee loiva yli pitkän 200. Vasen helppo pitkä 5. Oikee täys lyhyt 300. Vasen loiva 5. Nyppy oikeelle 6. Huomio vasen taka. Huomio vasen taka. 5. Tääkö? Niin. Perkele! Oikee eri. 5. Nyppy täys 300. Oikee täys 400. Huomio vasen K ylös. 300. Nyppy täys 300. Nythän tää on niinku taas hauska. Nyppy sido 5. Nyppy jatkuu oikee helppo plus lyhyt yli. 150. Vasen eri älä. Jatkuu vasen loiva pitkä. 100. Oikee loiva yli. 120. Oikee helppo plus lyhyt 6. Nyppy oikeelta vasemmalle. 100. Vasen loiva yli. Heti oikee helppo plus maali. 200.